Iltaa. Taas pitkästä aikaa. Ajokkina ei oo ihan... Tai ei oo oma kone. Yllätys, yllätys. Mut muuten ihan samanlainen. Samanlainen kone kuin oma nimikkokone niin sanotusti. Ainoin ero, että tähän laitettiin eilen VTEKin rulla. Ja kyllä mitä tässä nyt on toista päivää näin tehnyt ja täällä on iso, paikotelle tosi isojakin puita oli, niin on nämä paremmat isos puussa kuin että noin pienet pystyy. Isossa puussa paremmat nämä VTEKet kuin nuo. Mä en edes muista mitkä ne mahtu olleet ne vanhat. Ne oli pienessä puusta järkyttävän hyvät, ei mitään moittimista. Isossa puussa jollain jostain syystä meni se syöttörulla ton puun väliin, että se oli vähän semmonen, joutui sen kanssa kikkailemaan isoin kuin. Mutta hyvin tuntuu nämä ainakin menevän isoonkin puu. Ja sähkölinja menee tuossa vasemmalla puolella. Täällä on jonkin verran pystykuivaa, tarvii toivoa, ettei. Jos näkyy pystykuiviin, niin osaa niihin sit varautua ennen kuin... Tai no, milloin sen... Jos pystypuun kaadat ja se latva huitasee jonkun pystypuun nurin ja se menee sit tonne, se menee sitten. Siinä ei sit paljon mitään tehdä. Ajokoneet on tullut tässä nyt ajeltua vähän niin kuin oikeastaan joka työmaalla. Työmaalle ekaks on vähän aikaa hakannut ja sitten kun on jonkin verran motteja saatu tehtyä, ettei nyt kauheat kasautuu, kun ajokone nuo yhdessä vuorossa ollut, niin sit mä oon tullut ajokoneella tuomaksi kaveriksi. Tuomaksen kaveriksi tullut, no ihan edellinen harvennustyömaa oli vähän siinä mielessä haastava, että siellä oli aivan järkyttävä mäki joka ajoural, mikä sen tehtiin. Sitten kun on ollut niin jumalattoman kuivaa. Tiedä, koska se mettäpalo syttyy ja yhden kerran se sit rupes krääsäämään siinä, niin kyllä se sit sammu, kun ei se nyt ehtinyt kauan siinä kytemään, että vesipullo kun siihen tyhjensi, niin sen enempää mitään tullut, mutta mä oon nyt sitä odotellut tässä, koska joku lakipykälä tulee helleaikoin näissä koneissa. Koneissa vallaraudat kielletään, minimoidaan se kipinä tulemisen vaara. Ei ainakaan vielä ole tullut, niin mennään näillä. Vähän päällä kuukausi sitten se taisi olla, kun hakattiin yksi aukko. Ja tai itse asiassa mä en hakannut, mä olin ajamassa siellä vaan. Niin naapuripuolelta oli puu kaatunut suoraan sähkölinjaan. Se sytytti mettäpalo, että se nyt ei periaatteessa, tai ei ollut niinku mistään, me ei kone teloistaa mistään se kipinä lähtösi. Mut periaatteessa meidän aiheuttama kerta mennyt se aukko siihen naapuritonttiviereen hakattiin, niin kai se tuuli sen takia sit
sen puukin kaato, kun siihen viereen oli aukko tullut. Huonoa tuuriin. No nyt on onneksi ollut kyllä aika rankkojakin sadekuuroja. Ei ne nyt määrällisesti isoin määrin mitä sitä vettä on tullut, mutta sen verran kuitenkin, että ei ihan pahimmat ajattua. Katsotaan mitä toi EU mahtaa keksiä metsäsektorin päämenoksi, jos ne meinaa niitä jotain juttuja laittaa, ettei saa kun hakata tämä ja tämä määrä, niin se tietää aika monella kymmenille, ellei sadoilla tuhansilla suomalaisilla. No, ei nyt varmaan sadoista tuhansista puhuttu. Työpaikan menetystä. No, ei ne voi saa semmoista EU tai nossiin. Siitäkään nyt ei tiedä, kyllä se on myös semmoinen puulaakin. Vihreät toitottaa sitä ja tätä siellä EU-käytäville täällä. Pidet metsiä missään kunnossa, et ihan kaikki arvokas hakataan ja bla bla bla, kaikkea muut paskaa. Niin kai se on äkkiä tuommoista noit tyhmiä uskoa, niin jonkun taho sit hyvä joku laki siihen sit pykätet. Mut en usko, että se nyt kyllä voi millään tavalla läpi metkellä. Kyllä sit täällä laitetaan niin paljon sit jo jarrua vastaan siinäkin, että toi kuitenkin tää Suomi nyt pääsääntöisesti vielä metsästä elää. Niin katsotaan kuinka kauan vihreän hallituskauden aikana. Onneksi tää Hutisalo nyt saa se Mukula, että toivottavasti sen olisi seuraava 10 vuotta äitiyslomalle. Pääsis siitä turhakkeesta edes vähäksi aikaa eroon. Ja siitä sormitukki. Sellaista. Kössä sinne kuitukasa. Eilen piti tehdä video, mutta yksi kaveri tuli käymään tässä. En nyt voi sanoa, että kotinurkilla, mutta toi tässä toi Nakkilan puolella kun ollaan, niin täällä asuu taas niin paljon tuttuja. Mutta tulee mielelläs käymään. Ja eilen kun tulin, niin itse asiassa mä olin just alkaas tekee videoa, niin se meni sit vähän päin rinkkalaa, mutta sitten mä en viittänyt enää kauhean pimeä ruveta tekemään, kun noin valot on vähän semmoset ne häikii ja niin päin pois. No, tulesko? Noin. Niin, koitetaan nyt uudestaan, jos tuo pitäis kyllä tulla yks toisenkin. Mä en kyllä usko, että se enää tähän aikaan tulee.
Tässä asuu vaan pari kolme tuttuu tässä oikeastaan kilometrin päästä. Valopaneeli ei ole vielä näihin uusiin koneisiin laitettu. Piti vähän niinku ottaa ne niistä vanhoista, mutta Haralla meni lupaamaan vähän siinä Metsälehden haastattelussa, että tulee kaikki ne valoineen päivineen, niin voit ottaa sitä pois enää, niin laitetaan sit pimeät ilmat tulee, niin laitetaan sit uudet valopaneelit. Saman tien kun yksi kuitu menee huonosti ton, niin se on, tuntuu, että se koko kasa menee päin perset saman tien. Vähän se nyt näyttää kusiaspesa, mutta eiköhän Tuomasta vittu. Siitä kyytiin saa. Ja jos ei saa, niin saa sit soittaa ja haukkua. Koronasta nyt kun melkein joka video oli joku muutama lause sanottu, niin sanotaan nyt taas tähänkin videoon, että ekaks näytti hyvältä, kun ei ollut kuin muutamia kymmeniä koronatartuntoja, mut sit tuli tää ihana potkupalli, mikä Suomessa on maailman parasta. Ne sai sentään yhden maali tehtyä nyt näissä kisoissa, se oli aika hyvin. Ja sitäkin maali edelsi, että hyvä ettei henki lähtenyt Tanskakos, oliko se tanskalainen vai mikä maalainen ukkeli mahtuu olla. Mut se on hyvä, että Suomi on niin ihana, voi Jeesus mikä siinä. Siinä on ollut oikein taas sanottaja elementissä. Ja sit vielä kaiken hyvän lisäksi sä menet Venäjällä kattoo sitä satanan peliä. Siellä on järjen häivääkään tää korona tuo. Siellähän se on räjähtänyt ihan käsiin ja sit semmoseen paikkaan tarvii NG kattoo potkupalliin. Niin voi vittu, ei nyt ihan kyllä niinku. Oi Jeesus. Ja sit kaiken hyvän lisäksi vielä pamautat johonkin saatana himokselia. Joo. En mä tiedä onko flunssaa isompi koko korona, mutta vituttaa jos tää nyt taas vedetään, talvi kun tulee, niin tää vedetään taas sulkutilaa tää koko perkeleen plantaasi, niin ei täällä oo yhtään puljuu enää. Ainakaan ravintoloita tai ruokapaikkoja tai näitä, niin eihän täällä voi pysyä mikään jumalauta pystyis, jos 10 kuukautta vuodessa puulaakin kiinni sen takia, että yhdet tahavot käy hakeessa jossain Espanjasta tai potkupallipeleistä.
Joo, vedin mäkin viinaa viime viikonloppuun, niin sen puoleen, ja oli meilläkin 15 ihmistä ryppäämässä. Mut eipä oo tullut koronatartuntoja. Ja jos olis, niin tuskin mä sitä tähän videolla sanoisin, ettei sen puoleen. Ja voi olla, et onkin. Ei oo ketään vaan kehdannut myöntää. Oi vittu, jaa ei, se on se. Aika kaukaan se linja tuo puitte. Puska ja puitte takaa vielä, ettei se. Se on vaan tohon linjaan, kun sattuu puu osumaan, niin on tää nyt sen verran kuivaa kuitenkin, että kyllä se nyt jonkinnäköisen liäki sieltä aikaa sai. Eilen tuli kyllä yöllä vettä, sitä tuli sit, en tiedä onko sit hetkeä joutunut pitää tuota tuulilasipyyhkiä täysillä. Tai sillä lailla, että se niinku, se menee ihan koko ajan edes sun taas. Mut eilen kyllä tarttii, ja se tarttii oikein pitää taukokin, kun sitä tuli jo niin paljon, että se haittas niinku niin paljon tekemistä, että ei oikein enää edes nähnyt enää yhtään mitään. Vittu kun täällä menee näin toji. Oh, ehkä mä teen tämän ojan välin taas. Ja ei, se on niin olematon. No, tehdään nyt tää ojan väli tästä. Monta kertaa piti ottaa video tuossa tässä muutama viikon aikaa, kun ajokoneet ja moto on tullut tehtyä tai ajettua, mutta ei ole oikein ollut sellaista työmaata. Niistä tulisi niin pitkä tai no pitkästyttävä video on varmaan tämäkin, niin kuin varmaan nämä kaikki meikäläisen puheet. Jos nyt leimikko on edes vähän edes semmonen, että sitä nyt voisi olla mielenkiintoista katsoa, että siellä nyt, ettei se ole mitään ihan järkyttävää puskaa, että sä nyt näet edes jotain, mitä sä teet. En sit viittinyt niistä pusikoista ruvet videoon edes ottamaan. Pystykuivat alkaa olemaan, mitä täällä on valmiin kaatuneet. Paikotelle alkaa olemaan niin pehmeitä, ettei edes viitti paljon kiinni kun ottaa, niin kyllä palaset vaan lentelee. No, tehdään nyt tää ojaväli tästä. Tästä nyt sit eka ennen kuin mennään ton seuraavaan. Kyllä tää vaan alkaa hämärä tulee. Ei auta mitkään. Kysyn nyt sen verran. Sorvitukki tehdään siitä. Tää on kyllä ihan uskomattoman hyvä tää 27. Ja 26. sorvi, sillä saa kyllä ihan piru hienosti noin, jos sattuu olemaan pieni mutka. Noita apumittoja tarvitsee muutenkin paljon enemmän.
kyllä tää vieläkin on toi jatkopuomi, toi IPC, niin se on vieläkin kyllä vähän semmonen, että kyllä se sormi vaan jostain kumman syystä sen nappulalla tahtoo välillä mennä. Ei oo ihan vielä sisäistänyt. Loppupeleissä niin vähän aikaa ajanut vasta täällä. Tällä, kun tässä oli pomppinut kerran eessun taas. Niin ei nyt ihan vielä ole. Sisäistänyt sitä hommaa. Sillä lailla, että se olisi selkäytynyt. Tuo voi olla selkäytimessä jo muuta kuin Kusta, mutta sitä nuo päässäkin on niin paljon, että ehkä se on ihan positiivista. Alkaako olla sen verran hämärä, että tarvii laittaa valo päälle. Ne otetaan pois. Se kuitenkin häikii tähän videoon sen verran paljon. En viitti edes koittaa. Vaikka tässä on nyt nosturi. Nosturi tässä on eri värinen, ei oo ihan pikimusta, että se on vähän niinku... Tää sit sama värinen vähän kuin ponseis. Tuommoinen harmaa... Harmaa sävyinen oikeastaan enemmän kuin musta. En tiedä mikä takia se väri on. Väri on muuten. Sama kai se minkä värinen. Kunhan ei ole keltainen ja punainen. Semmosta leimikkoa, että tää vaatis koko ajan kolmasta. Tuossa yhdessä kohtaa oli sen verran iso. Sen verran paljon isompaa puskaa. Kyllä tuo on kans. Tuo ojasta kyllä aika kaukan, mikä tähän karttaan ojaksi piirretty. Mennään sen mukaan, niin ei tarvii turhapäiväisiä ylityksiä, jos se sattuu olemaan vähänkin pehmeä. Turhaa siihen sitten jälkiin tekee. No, se on kyllä sodan aika, kun tuo oja on tuohon kaivettu. Ei siitä. Vähän näkyy, että siinä on joku. Joku joskus ollut. Joo. Ei nyt ehkä taas tälläkään kertaa tätä pitempään videoa. Ette kyllästy. Kuuntelee näitä olemattomia juttuja. Emäntä sitä taas ihmetteli, että hän ei ymmärrä ketään saatana näitä jaksaa katsella. Sä hölötä keskellä korpea yksinäs saatana tyhjäs kajuuta. Se joku jaksaa kuunnella ja katsella sitä. En mä sitä kyllä paikotele itsekään ymmärrä, mutta hyvä, jos kelpaa.
joo, kesän jatkot ja tehdään taas videoita, kun kiinnostaa. Moro moro.